Nipsu, mitä sinä puuhaat? Työtähän minä teen. Mitä työtä sinä teet? Tuoremehua vain. Vain. Ai tuoremehua vain. Tämä on aitoa vapausmehua. Mehu vaikuttaa hyvin virkistävästi. Kun sitä juo, tuntee itsensä vapaaksi. Jos mehu menee hyvin kaupaksi, ansaitsen paljon rahaa ja tulen onnelliseksi. Kutsun tätä yksinkertaisesti onnenmehuksi. Minusta se näyttää tavalliselta hedelmämehulta. Mutta ei ole. Kun olet janoinen ja juot sitä, tulet heti paljon onnellisemmaksi. Mahdankohan? Todistan sen sinulle. Minä juon itse tätä ihmemehua. Minulla onkin jano. Luonnon ja vapauden tuoksu. Ai, sisuskaluni menivät luultavasti piloille. Maistuiko mehu tosiaan noin hirveältä? Pihlajan marjoista tuli karvautta, mutta kun se maku menee ohi, aromi on autuaalinen. En tullut onnelliseksi. Muumipeikko, sinun vuorosi maistaa. Ja, en minä tahdo. Maista nyt ja sano, mitä aineksia minun pitää vielä lisätä. Ole kiltti. Minä yritän löytää onnen muulla tavoin. Hei vaan, Nipsu. Myrkkyä. Pippuria.